Avoin tieto on sellaista tietoa, tietoaineistoja, joiden oikeuksien haltija on antanut muille käyttöluvan hyödyntää sitä tietoa monella eri tavalla. No, jos siihen avoimeen tietoon tarvitaan se käyttölupa, niin Creative Commons on se käytännön standardi koko maailmassa, miten tietoa lisenssoidaan avoimesti. No, tutkijan arjessa se esilisenssi tulee vastaan esimerkiksi siten, että moni rahoittaja edellyttää, että tutkimustulokset ja jopa tutkimusdata täytyy julkaista avoimena tietona. Ja se tarkoittaa sitten niiden tietoaineistojenkin julkaisemista. Eli tutkija yhä useammin joutuu sen keräämänsä aineiston anonymisoimaan ja siivoamaan ja julkaisemaan laadukkaana avoimena tietoaineistona. Toinen näkökulma on se, että monesti tutkija voi saada lisää arvokasta dataa tutkimuksensa tueksi hyödyntämällä avoimesti julkaistuja tietoaineistoja.